Oikein lämpimästi tervetuloa tänne minun YouTube-kanavalle. Minä olen Valoisana ja nyt on keskiviikon videon aika. Kanavalle on tullut uusia seuraajia. Toivotan uudet seuraajat tervetulleeksi tänne ja myöskin kiittelen kaikista kommenteista ja viesteistä, mitä olen saanut. Lämmin kiitos niistä ja tähän videoon tuli aiheeksi nyt nämä pakat. Nämä kaksi pakkaa. Tämän näköiset pakat on nyt tämän videon aiheena ja näistä nousee viestejä. Eli pakka 1 ja pakka 2. Tässä on pakka 1 on tämä arkkienkeli orakkeli pakka Dore Virtuen ja sitten on pakka 2 on tämä Avalon Magic pakka. Ja näistä tulee nyt sitten viestiä. Eli mietipä onko se pakka 1 vai pakka 2. Ruvetaan katselemaan mitä viestejä näistä on nousemassa. Ja aloitetaan tästä ykköspakasta. Eli suojaan ja siunaan nämä kortit. Pyydän henkioppaita enkeleitä suojaamaan ja siunaamaan nämä kortit ja pyydän yhtä korttia sinun korkeimmaksi parhaaksi. Mitä viestiä halutaan välittää. Ja täältä nousee. Vähän vielä sekoittelen. Nyt. Ihana. Täällä on voitto. Elikkä sinun rukoukset on kuultuja. Kuultuja niihin on vastattu. Ja pysy siinä uskossa, että on toivoa ja pysy siinä uskossa, että oot oman elämäsi voittaja. Ja tähän nousee myös semmoinen kysymys sinulle, että oothan huomannut sen, että sinun rukoukset on kuultu ja niihin on vastattu. Koska aina ne vastaukset ei ole sitä, mitä ihminen ajattelee, että sen vastauksen pitäisi olla tai miten sen asian kuuluisi mennä, että se on oikein, vaan tässä halutaan muistuttaa siitä, että pitää pysyä uskossa sille, että asiat katsotaan ihan aina, ihan joka kerta ihmisen korkeimmaksi parhaaksi. Ja se korkein paras ei ole aina sitä, mitä se ihminen ajattelee sen olevan, vaan se korkein paras on sitä laajempaa näkökulmaa ja se korkein paras on sielun näkökulma ja se korkein se korkein niin kuin näkökanta on aina se Jumalan näkemys asioista ja tähän nousee myös viestiksi se, että se voitto useastikin näkyy vasta jälkikäteen. Sitä ei aina ymmärrä edes, että siihen rukoukseen on niin kuin vastattu ja se on kuultu, vaan monesti ne asiat loksahtaa paikalleen, että sen niin kuin huomaakin jälkikäteen, että näin sen kuuluu mennä. Ja tähän tulee viestiksi myös semmoinen, että enkelit ja Jumala näkee ne asiat niin kuin kristallin kirkkaasti, että nekin asiat, mitkä jää niin kuin
ihmiseltä huomaamatta tai ei ole tietoisuudessa, niin ne kaikki on niin kuin kristallin kirkasta ja selvää enkeleille ja Jumalalle, koska Jumalahan on enkeleiden sanansaattaja ja Jumala ohjaa enkeleitä, niin on äärimmäisen tärkeää muistaa se, että sitä korkeinta näkökulmaa ihmisen perspektiivistä, niin sitä ei voi niin kuin nähdä, vaan ne asiat aina tapahtuu ja niihin rukouksiin vastataan Jumalan näkökulmasta. Ja nyt sitten tulee tämä viesti sillä tavalla, että sinun rukous on kyllä kuultu ja siihen on vastattu ja pysy uskossa. Ja se usko on äärimmäisen tärkeä asia ja vaikka kaikkea ei näkisi eikä pysty niin kuin ymmärtämään, niin silti se usko niin kuin kannattelee ja siinä uskossa oleminen on se tärkein asia. Ja nyt tätä ykköspakan valinnutta pyydetään pysymään uskossa siihen, että niihin rukouksiin vastataan oikealla tavalla ja luottamaan siihen, että vaikka se vastaus ei olisikaan ihan tosiaan semmoinen, mitä olet ajatellut, niin se on siltikin sinun korkein paras. Ja se päivä tulee lopulta, että ymmärtää sen kaiken jossain vaiheessa, että miksi asiat on mennyt sillä tavalla, kun on mennyt. Tämmöinen viesti halusi tulla ykkösen valinneelle. Ja jätetäänpä se. Laitetaan nyt oikeastaan tuohon. Näin. Ja nyt katsotaan kakkoselle viestiä. Eli suojaan ja siunaan nämä kortit. Pyydän henkioppaita enkeleitä suojaamaan ja siunaamaan nämä kortit ja pyydän kakkospakan valinneelle yhtä korttia täältä, mitä viestiä halutaan antaa. Ja täältä nousee tämmöinen viesti, että päästä irti semmoisesta ulostulosta tai semmoisesta, että miten asioiden kuuluisi mennä. Ja sinä kyllä niin kuin vapaudut siitä taakasta, jota sinä kannat. Eli ihan yksinkertaisesti on hyvä päästää irti siitä, että miten asioiden kuuluisi mennä. Ja silloin kun päästät irti siitä mielikuvasta, että miten niiden asioiden pitäisi mennä, niin ja tähän tulee hyvin vahvasti myös viestinä se hyväksyntä, että hyväksyy sen asioiden, hyväksyy niin kuin sen lopputuloksen, mikä on niin kuin tullakseen. Ja silloin kun sä hyväksyt sen lopputuloksen semmoisena kuin se tulee, ilman että koetat hallita sitä lopputulosta, niin silloin sinä myöskin vapaudut siitä taakasta, mitä sinä kannat siitä halutusta lopputuloksesta. Ja tässä on vähän nyt niin kuin samanlainen viesti kuin tässä voittokortissa, että vähän samanlaisella teemalla mennään, että se luottamus on tärkeää ja se luottamus on nyt niin kuin kaiken takana tai kaikkeen avain.
Kaikkea ei voi määritellä etukäteen, että vaikka olisi minkälaisia suunnitelmia tai vaikka olisi minkälaisia ajatuksia, että näin ja näin asioiden pitäisi mennä tai sitten on hyvä, kun on sillä tavalla ja tällä tavalla, niin kumminkin lopulta kaikki on korkeimman käsissä ja asiat menee sillä tavalla, kun se on sinun korkein paras. Ja sinun tehtävä on nyt niin kuin vapautua kaikista olettamuksista ja oletuksista lopputuloksen suhteen ja ravistella niin kuin ympäriltä ne taakat siitä, että miten niiden asioiden kuuluisi lopulta olla. Tähän jotenkin tulee semmoinen kuunteleminen. Mä käänsin tämän kortin. Tällä naisella on korvakoruina tommoset simpukat. Ja pitää olla hiiren hiljaa. Sitähän simpukkaahan kuunnellaan, ainakin lapsena, että laitetaan simpukka korvaa vasten ja kuunnellaan simpukan kohinaa. No sehän on sitä korvan kohinaa, mikä sen simpukan kautta välittyy, mutta nämä simpukat nyt symboloi, kun tällä naisella on myös tuo simpukka kädessä, niin nämä simpukat nyt niin kuin symboloi sitä, että täytyy hiljentyä ja kuunnella. Että on myös kuuntelemisen aika. Ja että sen simpukan kohinan pystyy kuulemaan, niin täytyy niin kuin vaientaa oma mieli ja oma ääni ja antautua sille hiljaisuudelle. Ja sitä hiljaisuutta ei saa niin kuin pelätä, koska siellä hiljaisuudessa on ne vahvimmat ohjaukset ja myöskin niitä vastauksia. Ja se hiljentyminen on nyt se avainsana kakkospakan valinneelle. Ja tämä nainen pitää tässä melkein sydänsakran kohdalla tuota simpukkaa, niin hiljennytään sen oman sydämen äärelle ja ei oleteta mitään, vaan vapaudutaan semmoisista olettamuksista. Ja silloin kun vapaudutaan niistä olettamuksista ja päästetään irti niistä olettamuksista, niin silloin myöskin se taakka kevenee ja lopulta putoaa sieltä harteilta pois. Tämmöiset viestit halusi tulla näistä pakkoista. Ja itse asiassa tähän tulee vielä kolmaskin viesti. Kolmaskin viesti sillä tavalla, että minua pyydetään nostamaan joku kortti näistä pakkoista, mitä mulla on täällä pöydällä, ja sen kautta tulee joku asia, mistä minun pitäisi puhua. Tai sen kortin kautta tulee joku viesti tai joku asia, mikä halutaan nyt nostaa tässä hetkessä esille. Eli nostan vielä sitten kolmannenkin kortin. Ja se kolmas kortti nousee tämmöisestä Gateway-orakkelipakasta. Katsotaanpa mitä halutaan tuoda vielä esille. Eli suojaan ja siunaan nämä kortit. Pyydän henkioppaita enkeleitä suojaamaan ja siunaamaan nämä kortit ja pyydän viestiä
näiden korttien kautta? Mikä viesti halutaan tuoda yleisesti esille? Vielä vähän se nyt nousee. Täällähän on puhdasta nautintoa. Kortin kuvaan ensimmäisenä pyydetään kiinnittämään huomiota ja puhumaan tuosta kortin kuvasta. Tuossahan on kylpyamme, joka on täynnä kylpyvaahtoa ja sitten tuolla ympärillä on hajuvettä ja ruusuja, musiikkia kuuluu, tuolla on nuotteja, sitten tuolla on peili, katsotaan vähän sinne peiliin kaunistautumismielessä, eli pidetään omasta fyysisestä kehosta huolta ja sitten tuolla on tommonen viinilasi, saadaan myös nautintoja hyvän ruoan ja juoman kautta ja tuolla on tommosia suklaaherkkuja ja sitten kynttilä tuo semmoista esteettistä nautintoa, niin nyt on niin kuin aika nauttia. Nyt on aika laittaa nautinnot etusijalle ja asiat, mitkä tuottaa mielihyvää ja asiat, mitkä tuntuu hyvältä, niin nyt on tämmöisten asioiden äärelle pysähtymisen paikka ja nyt on semmoinen ihan suoraan sanottuna nautinnon aika. Tehdä asioita puhtaasta nautinnosta, ei niin kuin järkeilemällä tai ajattelemalla, että onko tämä nyt hyvä juttu järjellisesti vai ei ole vai mitä, vaan tehdään vähän jotakin semmoista, mikä on ihan sitä puhdasta nautintoa juuri sinulle. Ja sinne arkeen voi ottaa myös niitä nautintoja, että tässä muistutetaan nyt myös siitä, että ne nautinnot ei kuulu ainoastaan lomalle tai johonkin erityiseen tapahtumaan, johonkin juhlaan tai muuta, vaan ne nautinnot on hyvä sijoittaa sinne arkeen. Että niitä arjen pieniä nautintoja ei pitäisi aliarvioida eikä unohtaa, vaan niille arjen pienille nautinnoille on hyvä varata aikaa, koska tässä tulee muistutus myös siitä, että suurin osa elämästä on sitä arkea. Eli se, mitä me eletään, niin mehän eletään arkea ja suurin osa elämästä koostuu siitä arjesta ja arkisista asioista, niin ne ei ole mitään tämmöisiä, ne nautinnot ei ole niin kuin vaan tämmöisiä spesiaalijuttuja, vaan ne kuuluu siihen ihan meidän jokaisen viikkorytmiin ja ne nautinnot ei tarvitse olla mitään isoja asioita, että esimerkiksi jos on kahvin ystävä tai tykkää juoda teetä tai mitä nyt, no nämä kaksi nyt tuli ensimmäisenä sellaiset arkisemmat jutut mieleen, niin voi valitakin jotakin erikoiskahvia tai erikoisteetä tai voi ostaa vaikka, jos tykkää, kun täällä tämä peili nyt oli, niin tykkää tämmöisistä kauneudenhoitotuotteista, niin ostaakin jotakin laadukkaampaa shampoota itselle tai jotakin ihonhoitotuotetta, jotakin semmoista, mikä tuntuu semmoiselta vähän niin kuin paremmalta. Niin ne voi olla ihan tämmöisiä niin kuin pieniä asioita ripoteltuna sinne arkeen. Laittaa syksyä kohti ollaan vähitellen menossa, niin
laittaa välillä iltapalalle, kun syö vaikka iltapalaa, niin pistääkin pöydälle kynttilöitä ja rauhoittaa sen iltapalan hetken sillä tavalla, että pysähtyy sen arkisen iltapalan hetkelle vähän toisella tavalla. Tai kun täällä on näitä nuotteja, niin tekee vaikka ruokaa, niin laittaakin kuulumaan jotakin hyvää musiikkia ja samalla siinä laittelee ruokia tai leipoo tai tiskaa, niin siitä tulee ihan erilainen siitä arjen askareista, kun siihen lisää vähän jotakin tämmöistä mielihyvää tuottavaa asiaa. Tämä on tärkeää, että ei saa olla sitä suorittamista ja ehtimistä ja kiirettä, vaan muistetaan ne nautinnot siellä arjessa, että se on tärkeä asia ja muistutus nyt. Ja kyllä se nyt taisi tulla ihan, no kyllä kato, kun nythän on alkanut koulut ja alkaa olla isoimmat lomasesongit ohitse, että alkaa se arki, niin tämä nyt nousi sitten henkimaailmasta muistutuksena nyt nämä nautinnot, että kun alkaa se arkinen aherrus, niin ei unohdeta näitä nautintoja. Tämmönen lisäviesti halusikin tähän vielä nousta. Ja me nähdään lauantaina uuden videon parissa, viimeistään lauantaina, ja minä toivottelen sinulle oikein ihanaa aurinkoista loppuviikkoa. Täällä ainakin paistaa aurinko ja on ulkona ihanan lämmintä, niin nautitaan tästä valosta ja lämmöstä ja otetaan arki vastaan ilolla ja otetaan arki vastaan sillä tavalla, että tehdään sinne niitä pieniä arjen nautinnon hetkiä, ei unohdeta näitä nautintoja. Mutta nähdäänpä lauantaina. Heippa!